Jeesus ilmestyy Torassa. Tämän viikon Toraos on nimeltään Kitavo, joka tarkoittaa kun tulet. Sarja Jeesus ilmestyy Torassa on tehty Shabbat Shalom Raamatun opetussarjan pohjalta. Lisätietoa saat videon ohjekentässä. Tulkaa, nouskamme Herran vuorelle, Jaakobin Jumalan huoneeseen, että hän opettaisi meille teitään ja että me vaeltaisimme hänen polkujaan. Mooseksen ja Jeesuan ja heidän toimiensa välillä on monia yhtenäisyyksiä. Teemme yksityiskohtaisemman vertailun niiden välillä viidennen Mooseksen kirjan viimeisessä Tora-osassa. Mutta tällä viikolla tarkastelemme toista kiehtovaa vertailua, eli heidän opetustaan. Molemmat olivat tietysti hyviä Tora-opettajia. Sekä Mooses että Jeesua näkivät opetuksissaan tarpeen korostaa Toraa noudattaville luvattuja siunauksia ja myös kärsimystä, joka odotti liiton rikkojia. Kitavossa kuvataan siunauksia ja kirouksia, joista Mooseksen oli kerrottava Israelin lapsille. Ja Matteuksen evankeliumissa luvut 5 ja 23 saamme osallistua Jeesuan opetuksiin siunauksista ja kirouksista. Tällä viikolla vertaamme Mooseksen ja Jeesuan opetusta seuraavan opintosuunnitelman mukaan. Viidennen Mooseksen kirjan siunaukset ja kiroukset. Messiaan siunaukset ja kiroukset. Vertaus Mooseksen ja Jeesuan opetuksen välillä. Kuten nähdään, niin siunaukset vievät hyvin vähän tilaa luvussa 28, jakeet 1-14, verrattuna siihen tilaan, joka on annettu kaikille varoituksille luvuissa 28 ja 29. Oletettavasti on tarpeen korostaa sitä, mikä on kauhistuttavaa, jotta me ihmiset jättäisimme tekemättä sitä, mikä on pahaa. Myös muille muinaisen Lähi-idän liittoasiakirjoille on ominaista, että siunauksia käsittelevä osa on lyhyempi kuin kirouksia käsittelevä osa. Siinä luetellaan 6 siunausta, jotka koskevat kaikkia elämän alueita. Se on varsin runoudellinen hedelmällisyyden ja suojelun lupauksissaan sekä niille, jotka asuvat kaupungissa, että niille, jotka asuvat maalla. Näiden siunausten ehtona oli, että Israelin lapset olisivat uskollisia Herralle ja että he eläisivät hänen opetuksensa eli Toran mukaan. Kun he täyttivät tämän, niin siellä sanotaan, että kaikki kansat maan päällä näkevät, että Herra on ottanut sinut nimiinsä ja ne pelkäävät sinua. 5. Mooseksen kirja 28 ja 10. Lupaus näistä siunauksista annettiin jo Abrahamille. Jumalan Abrahamille antamat lupaukset siunauksesta oli otettava vastaan uskon kautta. Abrahamin jälkeläiset saisivat osakseen nämä siunaukset Jaakobin kautta. Mooses sanoi heille, että he voisivat saada nämä siunaukset uskon ja kuuliaisuuden kautta. Nämä lupaukset eivät ole koskaan täyttynyt ihan täysin Israelin historian aikana. Mutta Raamattu lupaa, että tulee päivä, jolloin kaikki nämä suuremmoiset lupaukset toteutuvat. Rabbi Munk sanoo seuraavasti: on selvää, että tämä ennustus ei ole vielä toteutunut. Se kuuluu kauan odotettuun messiaaniseen aikaan, Israelin ja koko maailman hengellisen uudistumisen aikaan. Avain kaikkiin tässä Tora-osassa esitettyihin kauhistuttaviin varoituksiin löytyy 5. Mooseksen kirjasta 28, jakeet 9-10. Näyttää siltä, että Herra teki Israelista ikään kuin kansainvälisen akvaarion, jotta ihmiset kaikista maan kansoista voisivat nähdä, millaisia ihmisiä he olivat. Ja kun muut ihmiset katsoivat heitä, he näkivät myös, millainen Jumala Israelilla oli. Herra tekee sinusta hänelle pyhitetyn kansan, niin kuin hän on sinulle vannonut, kun hän vain noudatat Herran sinun Jumalasi käskyjä ja vaellat hänen teitään. Kaikki kansat maan päällä näkevät,
että Herra on ottanut sinut nimiinsä, ja he pelkäävät sinua. Jumala halusi tehdä nimensä tunnetuksi kaikille ihmisille, ja siksi hän asetti kansansa joillekin aikansa tärkeimmistä matkareiteistä. Jumalan opetus Tora ei ollut vain antaa siunauksia Israelin kansalle, vaan ne koski myös muita ihmisiä. Kun muut kansat näkivät, kuinka Israelin kansa eli, niin hekin halusivat pitää kiinni Israelin Jumalasta. Ajattele niitä siunauksia, joita Israel olisi nauttinut, jos he olisivat noudattaneet Jumalan ihmeellistä suunnitelmaa. Tällaisten ihanien etujen mukana tuli myös suuri vastuu. Mutta se ei oikeastaan ollut niin vaikeaa. Israelin täytyy vain seurata Jumalan Toraa, sekä yksilönä että kansana. Suuret siunaukset toivat kuitenkin mukanaan myös vakavia varoituksia. Katso 5. Mooseksen kirja 28, jakeet 15-68. Rabbi Munk sanoi, että varoitukset eivät ole millään tavalla liioittelua ihmisten pelottamiseksi. Valitettavasti ne ovat tarkkoja profetioita, jotka itse asiassa ennustivat, mitä tapahtui satoja vuosia myöhemmin. Hän uskoo, että nämä varoitukset eivät olleet vain varoituksen sanoja epäjumalista, vaan että ne olivat itse asiassa profetioita, jotka kertoivat, mitä tapahtuisi Israelin kansalle, kun he eivät eläneet Toran mukaan. Kun katsomme tarkemmin luvussa 28 mainittuja varoituksia, saamme välähdyksen juutalaisten historiasta vuosisatojen läpi. Historialliset tapahtumat eivät ehkä ole kronologisessa järjestyksessä, mutta ne tulevat nousevassa mittakaavassa, jokapäiväisistä koettelemuksista, tauteihin ja ruttoon, kuivuuteen ja nälänhätään, sotaan ja vainoon ja aina maanpakoon asti. Varoituksen sanat olivat niin vakavia, että Rabbi Munk sanoo, Targum Jonathan kommentoi niitä siten, että kun Mooses luetteli nämä kiroukset, maa vapisi ja tähdet olivat kauhuissaan. Yksi Uuden testamentin tunnetuimmista tekstikohdista on se, mitä kutsutaan autuaksi julistukset. Matteus 5, jakeet 3-10. Matteuksen mukaan näiden sisältö on yksi ensimmäisistä asioista, joita Jeesus opetti julkisen toimintansa aloittamisen jälkeen. On tärkeää huomata, että ihmiset, jotka kuuntelivat häntä, kuuluivat Israelin kansaan. Matteus kertoo luvussaan 4, jakeet 23-25, että Jeesus kulki ympäri Galileaa opettaen synagogissa, parantaen ihmisiä ja palvellen Jaakobin lapsia. Sanoma hänestä levisi ja monet ihmiset seurasivat häntä läheltä ja kaukaa. Kun luku 5 alkaa, näemme kuinka väkijoukot seurasivat Jeesua ja että hän käski heitä istumaan vuoren rinteelle ja sitten hän alkoi siunata heitä. Jeesua julisti 9 siunausta. Ensimmäiset 8 näyttävät olevan melko yleisesti ilmaistuja. Ne pätevät joko monikkoon kolmannessa persoonassa, esimerkiksi autuaita ovat he, tai ne enemmän anonyymit, esimerkiksi sellaisia kuten hengellisesti köyhät tai puhdassydämiset. Se on vain viimeinen siunaus, joka on suunnattu tarkemmin tietylle ihmisryhmälle. Autuaita olette te, Matteus 5.11. Voidaan myös huomata, että näillä siunauksilla on pääasiassa hengellinen ulottuvuus. Ne eivät esimerkiksi lupaa sadetta oikeaan aikaan tai suuria satoja, vaan ne koskevat enemmän abstrakteja asioita, kuten nöyryyttä ja armoa. Juutalainen teologi David Flusser on huomannut, että Jeesuan siunausten ja kahden muun juutalaisen kirjoitusten välillä on monia yhtäläisyyksiä. Nämä kirjoitukset ovat Kuolleenmeren kirjaston Mekilta ja Kiitoskirja. Thanksgiving Scroll 18, luvut 14 ja 15. Sekä Mekiltalla että autuaksi julistuksilla on yhteys, nimittäin Jesaja 61 ja 1.
ja Jesaja 66 ja 2. Ja ne koskevat aiheita kuten nöyryys, henki, suru ja lohdutus. Ja tämä liittyy suhteessa Messiaaseen. Klusser sanoi, että myös kiitoskirjalla on samanlainen yhteys Jesuan autuaaksi julistuksiin. Kiitoskirja sisältää joitain erityisiä ilmaisuja, jotka ovat hyvin samankaltaisia kuin ne, jotka Jesua sanoo vuorisaarnan alussa. Kuten Mekilta, tämä teksti sisältää myös viittauksia näihin kahteen Jesajan tekstiin. Jesajan ja Mekiltan, kiitoskirjan ja autuaaksi julistusten välillä on kirjallinen yhteys. Jesuan opetus oli siksi hyvin sopusoinnussa sen ajan raamatullisen tulkinnan ja hyväksyttyjen messiaanisien tekstien kanssa. Jesuan siunauksilla, eli autuaksi julistuksilla, ja niillä muilla kirjoituksilla oli yksi yhteinen piirre. Ne pyörivät Jesajan luvun 61 ja 66 ympärillä. Mitä tulee Mekiltaan ja kiitoskirjaan, ne vain kommentoivat tekstiä, kun taas Jesua julisti olevansa näiden kirjoitusten täyttymys. Kun vertaamme autuaaksi julistuksia muuhun juutalaiseen kirjallisuuteen samalta ajalta, näemme, että Jesua julisti olevansa Messias. Miten? Yksinkertaisesti soveltamalla nimenomaan Jesajan lukua 61 itseensä, kun hän eräänä sapattina vieraili Nasaretin synagogassa. Katso Luukas 4, jakeet 14-30. Varmasti siellä oli silloin kuulijoita, jotka olivat kuuntelemassa myös vuorisaarnaa. Näissä siunauksissa Jesua käytti sellaisia sanoja kuin nöyrä, lohdutus, suru, henki ja niin edelleen, mikä osoitti, koska Jumalan henki oli hänen yllään, että hän oli se Messias, jossa puhutaan Jesajan luvussa 61. Mutta nämä siunaukset olivat vain niiden ulottuvilla, joilla oli yhteys hänen kanssaan. Kahdessa paikassa voimme lukea, että Jesua lausui kirouksia tai voihuutoja ihmisten ylle. Ensimmäinen on Luukkaan versiossa autuaksi julistuksista. Katso Luukas 6, jakeet 17-23. Ne ovat kuitenkin samat siunaukset kuin Matteuksen luvussa 5, mutta ilmaistuna hieman eri tavalla. Luukkaan mukaan tämä saarna pidettiin eri paikassa kuin se, johon Matteus viittaa. Tätä ei kuitenkaan pidä ymmärtää niin, että Matteus ja Luukas olisivat ristiriidassa keskenään. Pikemminkin on niin, että hyvät saarnaajat usein toistavat sanomansa eri paikoissa ja eri seurakunnille, kuten tässä tapauksessa. Suuri ero on kuitenkin siinä, että Luukas mainitsee joitakin voihuutoja, jakeissa 24-26, jotka ovat vastakohtana siunauksille. Se ei tarkoita, että Jesualla olisi jotain varallisuutta, iloa ja ihmisiä vastaan, joista puhutaan hyvää. Jakeet on sen sijaan suunnattu niitä vastaan, jotka valitsevat fyysisen tyydytyksen hengellisen sijaan. Ne, jotka luottavat fyysiseen nautintoon ja korvaavat Jumalan yhteyden aineellisilla asioilla, ovat Jumalan vihan vastaanottajia. Toinen tekstiyhteys, joka on tunnettu voihuudoistaan, on Matteus 23, jossa Jesua varoittaa joitain sen ajan hengellisiä johtajia. Jokaisen voihuudon kohdalla hän perustelee, miksi hän sanoo niin kuin hän sanoo. Lähes jokaisessa voihuudossa hän kutsuu hengellisiä johtajia kirjan oppineiksi, eli niiksi, jotka opettivat Toraa. Näin ollen näyttää siltä, että voihuudot oli suunnattu niille, jotka tiesivät paremmin kuin opettaa ja saarnata sillä tavalla kuin he tekivät. Nämä ihmiset olivat myös erittäin vaikutusvaltaisia, ja monet ihmiset seurasivat siksi heidän opetuksiaan ja tekojaan. Siksi, jos he eivät opettaneet oikein eikä eläneet oikein, Jesua piti heitä vastuullisena siitä. Katsotaan, voimmeko tehdä jotain vertailua sen välillä, miten Mooses vastaan Jesua siunasivat ja varoittivat Israelin kansaa.
Professori Lach vahvistaa, että tällainen vertailu voidaan tehdä. Hän kirjoittaa, autuaksi julistukset Luukkaan evankeliumissa 6, jakeet 20-23 ja 24-26, muistuttaa muita Raamatun tekstejä, esimerkiksi 5. Mooseksen kirja 27 ja 1. Jos ensimmäinen Mooses ymmärsi, että oli tärkeää tiedottaa israelilaisille hengellisestä tai fyysisestä hyvinvoinnista tai vahingosta, kuinka paljon enemmän ei Moosesta suurempi, eli Jeshua, myös opettaisi kansalleen tästä? Molemmat opettajat opettivat samoja ihmisiä, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin jälkeläisiä, eli he opettivat ihmisiä, jotka kuuluivat liittokansaan. Tämä oli erityisen ilmeistä Mooseksen aikana, koska hän puhui usein liitosta, jonka Jumala oli tehnyt heidän kanssaan. Jeshuan aikana olosuhteet olivat hieman erilaiset. Roomalaiset hallitsivat maata. Kansakunta oli hajallaan sisällissodan jälkeen, joka käytiin sen jälkeen, kun kuningas Salomo kuoli. Olivat olleet maanpaossa, nähneet ensimmäisen temppelin tuhoutumisen ja kokeneet vankeuden Babylonissa. Israelin kansalle ei ulkoisesti näyttänyt olevan enää paljon yhteistä Moosesta seuranneen liittokansan kanssa, mutta siitä huolimatta he olivat Jaakobin lapsia. Jumala ei ollut koskaan korvannut tai peruuttanut liittoaan heidän kanssaan. Sanat siunaus ja kirous tai sana voi olivat liittotermejä Mooseksen aikana. Kun israelilaiset kuulivat hänen puhuvan nämä sanat, he tiesivät, että se ei ollut Mooses, joka antoi siunauksen. Jumala oli jo antanut sen Abrahamille. Sen sijaan Mooses kertoi heille, kuinka he voisivat saada osakseen tämän siunauksen. Kun hän varoitti heitä, se ei tarkoittanut, että heidän tottelemattomuutensa johtaisi liiton mitätöimiseen, tai että Jumala hylkäisi heidät. Sen sijaan Mooses kertoi heille, että jos he eivät eläisi todan mukaan, he kohtaisivat erittäin suuria vaikeuksia. Kaikki heidän kohtaamat ongelmat muistuttaisivat siitä, että Jumala seisoi liittonsa takana ja että hän toimi juuri niin kuin lupasi. Tämä oli todiste siitä, että liitto oli edelleen voimassa. Samalla tavalla puhui Jeshua siunauksista ja kirouksista. Jeshua lupasi siunauksia niille, jotka uskon kautta ottivat hänet vastaan, aivan kuten Abrahamin kanssa tehdyn liiton kautta. Tämä on itse asiassa pääteema Matteuksen 5. luvussa, jakeet 3-5. Hän lupasi ihmisille, että he kokisivat iloa eläessään hänen ja hänen toransa kanssa. Sama voidaan sanoa kirouksista. Kun Jeshua lausui nämä voihuudot tiettyjen tuon ajan juutalaisyhteisöjen ylle, niin hän ei lausunut kirousta, joka koskisi koko kansakunnan ikuista kadotusta. Molemmat näistä opettajista puhuivat myös uskollisesta jäännöksestä Israelin kansan keskuudessa, niistä, jotka saisivat ottaa vastaan Abrahamille annetut lupaukset. Ja he molemmat varoittivat tätä jäännöstä ongelmista, jotka kohtaisivat heitä, jos he eivät eläisi liiton eli toran mukaan. Siksi meidän on ymmärrettävä Jeshuan siunaukset ja voihuudot koskevan samaa liitto-opetusta, jota Mooses opetti. Koska sekä Mooses että Jeshua suuntasivat opetuksensa Israelin kansalle ja molemmat olivat saman liiton välittäjiä, niin siksi ei ole väärin ajatella, että kun Jeshua käytti tällaisia liittotermejä, hän teki sen samalla tavalla kuin Mooses. Israelin kansan keskuudessa on aina ollut jäännös, joka koska he saivat lupauksen uskon kautta, olivat Abrahamin todellisia seuraajia. Jumalan lahjana antama siunaus voidaan saada vain kuuliaisuuden kautta. Kun sekä Mooses että Jeshua julistivat siunauksia, he opettivat samanaikaisesti, ettei kukaan voi ansaita tai työskennellä minkään siunauksen eteen. Sen sijaan ihmisen täytyy tulla uskon kautta Jumalan luo ja siten saada osansa siunauksesta, sekä hengellisestä että fyysisestä.
Kun Mooses tai Jesua puhui kirouksista tai voihuudoista, oli heidän tarkoituksensa herättää ne, jotka eivät uskoneet, jotta he ymmärtäisivät olevansa hengellisesti kuolleita. Samalla tavalla ne voisivat johdattaa heidät elävään uskoon Jumalaan,